Nyt on 4 pientä pomppua. Niin katsotaan hiukan sitä pyörähallintaa, että miten te ajattelee, että onko se oikeasti semmoista, että se on niinku jouhe. Plus se, että sit kun te saatte tehty sen oikein, niin te huomaatte, että noin vaan lisää vauhtia eikä ne poista sitä vauhtia. Niin, ei tarvi mennä kovaa. Mun mielestä olisi myöskin tärkeää, että tavallaan yläkroppaa käytetään siihen joustamiseen. Et mä näin aika monella oli sillä lailla, että te joustatte siinä, mutta teidän kädet oli aika lähellä teidän kroppaa. Sitten kun mennään isompiin vaikka droppeihin tai tuolla enduromaastoissa sellaisiin rolleihin, niin on tärkeää, että teidän kyynärpäät on vähän tälleen ulos, jolloin sitten tavallaan se pumppaaminen on helpompaa, eikä se tavallaan se käden liike jää tähän kroppaan kiinni. Sitä voit vähän katsoa. Ylös, alas. Hyvä. Noniin. Noin. Jes, hyvin meni. Enemmän töitä käsistä. Sä teet aika paljon yläkropalla. Vähän enemmän sitten kahden päälle. Hyvä. Hyvä. Kompressio. Yes. Yes. Sulla on vähän sama varmaan kanssa, että voi olla, että sä vähän yrität hypätä siinä sen pyörän kanssa vähän liian aikaisin, että se on enemmän kun painaa jaloilla sitä hyppyrin vasten, niin siitä se lähtee ylös. Tavallaan ei tarvitse itse riuhtasta niin paljon. Painaa alas ja sitten jaloilla tavallaan pistä sitä vastaavaa, että sun rengas menee se hyppyri ihan loppuun asti. Se miten sen selittäisi paremmin, mutta kuitenkin. Sitten tulee vastusta siihen, silloin se pyörä lähtee paremmin. Se meni hyvin. Ei oo paljon sanottavaa, menee hyvin. Tuli vähän kompressio ja näin, mutta Jalat. Niin, taas painaa vaan jaloilla alas enemmän. Siis mä sanoisin näin, että saat paljon enemmän ilmaa, kun nyt kun sä tuut siihen, niin sä tosiaan oot tässä asennossa. Ja sit kun sun tulee se hyppy, niin siis sun polvet tekee näin.
mutta kun käytännössä sä et saa silloin konnattu tästä. Eli siis jos sä puhut, silloin kun sä lähestyt, niin se on hyvä, että sä oot rentona. Mutta siinä vaiheessa kun se nokka tulee, niin sun tarvitsisi oikeesti työntää sen työllä. Muuten se kroppa imee sen, niin sen koko nypyn siitä. Yleisin ongelma nyt on ollut selkeästi se, että sitä vähän niin kuin yritetään hypätä sen pyörän kanssa liikaa. Se on enemmänkin painetaan jaloilla, niin se lähtee siitä. Rentous siihen hyppäämiseen. Se on tosi hienoa silloin, kun se on täysin rento ja se on mukavasti, niin tai sulla on semmoinen mukava olla, niin sitten se hyppykin sujuu paremmin. Ja oikeasti se on vaan ihan toistoa ja sitten se tulee. Et ei kannata nyt panikoida, jolle opittaisi nyt ihan täydellisesti sitä, että sitä vaan tulla tänne ja treenaa koko ajan. Alas ja ponnistus. Yes. Kompressio, ponnistus. Yes. Ajoitus kuitenkin, se oli hyvä. Pumppaa. Yes. Malli! Kuuhu! Noniin. Onko sopittu jotain? Onko sopittu jotain? Hyvä. Katse, oikeesti, te menette aina sinne minne katse menee. Niin jos te seuraatte niitä kartoneita ja pyöräkin menee sinne. Se on vaan käsittämätön, että se menee enemmän. Niin jos te tulee se paniikki, niin seuraatte vaan linjaa. Se ajaa teidät sinne perin loppuun. Ja niin kun nyt kun tää voi olla, ehkä mä en tiedä, mä ajoin ton äsken ensimmäisen kerran, niin sit sellainen, jos tuntuu siltä, että ei halua esimerkiksi hypätä, niin sit se voi rullata. Et uudet nokat mä aina itekin niin mä käyn rullaamassa ne läpi ja vähän tunnustelen, että millainen se on. Et miten se heittää ja miten se, niinku, millainen se on se kulma, niin rullataan vaikka nyt ekalla. Et sitten näette ne kartiotti sieltä toisella puolella, kun ne näkyy tässä vähän huonosti, niin voidaan rullailla ne läpi ja sitten. Ja sit sen verran vielä, että tehdään semmonen homma, että nyt kun rullataan, niin tosiaan rullataan. Eli tullaan ihan pikkuhiljaa, vaikka olisi kuin mieli, että mä osaan tämän, niin tehdään nyt niin, että vedetään se ensimmäisen kerran niin, että on melkein renkat maassa, niin se olisi ihan hyvä. Ja sit ajetaan loppuun asti. Ja tosiaan kun tää tulee tää pieni syvennys, niin pyörät tuolta käpin takata ylöspäin. Ja odotetaan niin kauan tuolla takaa sitten, että kaikki on suorittanut sitä. Sitten railosta vaan, joo.
Niin periaatteessa nyt kun tiedätte miten tosta mentiin ja ihan tuolla perusrullailuvauhdilla, niin sit vaan niinku lisää vähän vauhtia. Et jos sitten vähän jarrutti, niin menee vaan ihan hiukan kovempaa, et ei jarruttele niin paljon. Eli ihan vaan niinku silleen hiljalleen enemmän vauhtia. Sillä ei niinku oikein mitään väliä, miten sen edes tulee alas tai mitään, kun ei sit tuu juurikaan ilmaa semmoisella vähän pienellä vauhdilla, niin ihan vaan niinku kokeilee taas miltä tuntuu, kun se vähän lähtee. Vaikka se olisi vaan keula kun lähtee ja ei saa sen enempää ilmaa, niin se on ihan ok. Et ihan vaan niinku sama kuin äsken, mut hiukan enemmän vauhtia vaan. No toi oli hyvä. Just tolleen, että vähän kovempaa, sen voi vaikka imeä kokonaan jos haluu. Hyvä. Niin. No niin. Hyvä. Pieni sade ei haittaa mitään. Nyt voi tulla. Hyvä. Jees. Se voi jättää pois, niin menee hyvin. Jees. Hyvä. Yes. Taas vähän lisää vauhtia vaan. Yes, se meni hyvin. Seuraavaksi taas hiukan enemmän vauhtia. Hyvä, se meni täydellisesti. Hyvä, hieno. Hyvä. Siitä se lähtee. Yes, hyvä. Tosi hyvin. Yes. Yes. Hyvä, se alkoi mennä hyvin. Yes. Vähän myöhemmin. Vähän myöhemmin ponnistus. Noniin, parempi. Yes, alkaa tulla vähän ilmaa jo. No niin, hieno. Yes. No niin, sieltä lähtee. Vielä vähän myöhemmin ponnistus.
ponnistus. Yes. Kovaa! Noniin. Alkaa joka kerta mennä jo hyvin. Seuraavaa! Oi. Paniikki. Oitte siis mennyt varmaan. Vähän myöhemmin ponnistus. Nyt. Yes. Kato, ilmaa tulee jo. Alkaa kaikilla sujua vähän eri tavalla. Yes. Vähän alkaa jo saada vauhtia. Vielä vähän lisää. Yes. Tossa alkoi löytyä jo niinku rytmiä ja oikeanlaista ponnistuskohtaa ja ihan tosi paljon niinku edistystä näin lyhyessä ajassa. Kyllä. Ja oli kivaa. Mä joudun lähteä ajelemaan kotiin, mutta nauttikaa Pattilan illasta, koska mä kuulin, että täällä on vielä jotain. Tää 6 jälkeen niin on sit Tavoitellaan tähtiä. tavoitellaan tähtiä. Silloin isommat jäbät tulee tänne ja isommat vanhemmat. Joo, mä lähden menee, mutta jääkää te vielä ajaa. Iso kiitos. Ihan paskalla. Kiitos, kiva nähdä. Hyvä. Aika pienellä vauhdilla meni. Tosi hyvin. Joo, sitä pitää yrittää tähdätä tuolla kun tulee niin ihan hitusen vasemmalle. Et jos menee suoraan, niin sä tulet aika jopa tänne oikeaan reunaan, niin sit siinä on sellainen koukku. Se pitää ihan vähän tähtää tuohon reunaan, että se on vähän vaikea, mutta silleen vähitellen katsoa. On tosi hyvin tolla vauhdilla, että yleensä tarvii vähän enemmän vauhtia ylhäältä. Hienoa. Aloittelijat aloittaa. Ihan hiljaa vaan. Joo, se on vissiin kiinni vielä.